Morjes sinne linjojenkin päähän. Mikkola Jussi, urheilufysiologian asiantuntija, ollut Kihulla parikymmentä vuotta töissä. Ja ajattelin puhua teille kestävyysharjoittelun hyvistä käytännöistä norjalaisittain. Eli tuossa kesällä tuli tämmöinen aika, sanotaanko, nimekkäiden tutkijoiden tekemä juttu liittyen norjalaisten kestävyysharjoitteluun. Eli jos noita nimiä tuossa katsoo, niin on varmaan kaikille aika tuttua porukkaa, jotka on näitä kestävyysharjoittelututkimuksia ja muita seurannut. Ja mennään suoraan asiaan, eli mitä ja miten tutkittiin. Niin tämä oli tämmöinen laadullinen 4-osainen tutkimusprotokolla, jossa 13 menestyneeltä valmentajalta tehtiin tämmöisiä valmentajakyselyjä, harjoituspäiväkirjoja, katsottiin vähän heidän valmennettavien, sitten oli tämmöisiä valmentajahaastatteluja, ja sen jälkeen oli vielä tämmöinen tutkijoiden ja valmentajien ikään kuin neuvottelu, että ne varmisti, että ne tulkitsi oikein näitä kyselyjä ja muita. Ja nämä valmentajat jakautuivat sillä lailla, että siinä oli 2 valmentajaa ampumahiosta, maastojuoksusta, kestävyysjuoksusta, uinnista ja triathlonista ja sitten 1 valmentajat pyöräily-, soutu-, pikaluistelulajeista. Ja nämä oli tosi kokeneita. Kaikki oli miesvalmentajia, mutta valmennettavat oli sekä naisia että miehiä. Ja nämä oli kyllä todella niin kuin huipputason urheilijoita, ketä nämä on valmentanut. Eli yli 370 arvokisan mitalia. Sitä urheilijamäärää tuossa ei tullut, että montako siinä oli, mutta niitä täytyy olla useita kymmeniä, koska noita mitalejakin on tuon verran. Mutta siis ihan eliittiurheilijoita. Tuo arvokisamitali tarkoitti siis tässä kontekstista EM, MM ja olympiamitaleita noista lajeista. Sitten määrittelystä sen verran, että ennen kuin mennään tuloksiin, eli tätä kestävyysharjoittelun intensiteettiä kuvattiin 6 tehoalueella, eli tuo Olympiatoppenin jaottelu, eli voi sanoa, että 2 kevyintä oli ehkä low intensity training ja sitten yksi oli keskiteho ja sitten 3 oli hittejä tuossa alueesta, mutta noi jaot näkyy tuossa taulukossa. Ja sitten siinä käytettiin tätä, kun intensiteettijakaumaa määritettiin niin kuin isommassa kuvassa, niin tätä modified session goal approachia, eli käytännössähän toi tarkoitti sitä, että jos meillä nyt oli vaikka tehoharjoitus 5 kertaa 8 minuuttia, niin se 40 minuuttia oli sitten sitä tiettyä, eli vain ne teholliset ajat laskettiin, mikä on kumuloitunutta tehollista aikaa. Ja sitten cross-training tässä määritettiin tässä tutkimuksessa kestävyysharjoitteluksi, joka ei ollut lajispesifiä. Eli jos vaikka hiihtäjä juoksi, niin se oli sitten cross-training harjoittelua tälle hiihtäjälle. Sitten toisaalta matolla juoksu, rullahiihto, luistelu, erilaiset ergometrit oli pyörää, soutua, niin laskettiin sitten sen kyseisen lajin spesifiksi harjoitteluksi. Ja mitä sitten nyt havaittiin, niin kestävyysharjoittelun kokonaiskuva niin kuin tuolla vuositasolla näkyy tuossa hyvin pitkälle. Eli siinä on kokonaisharjoittelutunnit, harjoittelukerrat, kilpailupäivämäärä ja sitten monenko päivänä oli kisoja ja sitten tämmöiset intensitiivisemmät harjoituspäivät, joihin käsittääkseni lukeutui myös ne kilpailut. Ja sitten siellä oli tuo spesifin harjoittelun määrä tuosta kokonaisharjoittelusta. Se, mitä tuosta nyt ehkä nopeasti huomioon, niin tuossa näkyy selkeästi niin kuin erot vaikka tuossa nyt juoksun ja pyöräilyn välillä, eli noissa harjoitusmäärissä johtuen tästä erilaisesta kuormituksesta, mekaanisesta kuormituksesta, mikä sitten lajista tulee sinne hermolihasjärjestelmälle, tukisidekudoksiin lihastasolle. Eli juoksua on paljon vähemmän tietenkin kuin pyöräilyä, ihan looginen ja aikaisemmin monta kertaa todettu. Sitten ehkä, mikä kans tuossa pistää silmään, niin on toi pyöräilyn aika vähäinen harjoittelukertamäärä, eli he harjoittelee yhdellä kerralla tosi pitkiä settejä sitten aina, että useamman tunnin reenejä sitten kun pyörän selkään noustaan. Ja sitten pikaluistelussa todella pieni toi lajiharjoittelun määrä johtuu osittain siitä, että laji on äärimmäisen kuormittava lihastasolla, koska siinä ollaan tuommoisessa sanotaanko puolistaattisessa asennossa aika paljon ja verenvirtaus on osin niin kuin rajoittunutta sinne vaikka reisilihaksiin. Toki siihen voi osittain vaikuttaa myös se, että pikaluisteluhalleja on kohtuu vähän kuitenkin, niin siinä ei kotipaikkakunnalla todennäköisesti pysty aina lajiharjoittelua tekemäänkään, että se on osaltaan, mutta varmasti isompi osuus on tuossa nimenomaan siinä, että se on niin kuormittavaa sitten lajiharjoittelu. Sitten
aika paljon, jos katsotaan juoksua, pyöräilyä, triathlonia, niin siellä ne on taas tosi lajispesifejä noin isossa kuvassa, että siellä tulee paljon sitä lajiharjoittelua. Ja ehkä pyöräilystä vielä se, että kisapäiviä on paljon, mutta tässä on huomioitava se, mikä tulee ehkä tuolla monta kertaa jälkeenkin päin, että pyöräilyssähän kisateho voi olla, siellä mennään aika paljon sillä Z3-alueellakin, tai sitten Zone 3, eli ne, kun siellä peesaillaan ja ei olla vetomiehenä, niin ne on aika iisejä osa niistä kisoista, tai ainakin iso osa siitä kisamatkasta, aika helpolla kuormituksella heille. Ja sitten toisaalta triathlonista ehkä se, että siinä on tosi vähän kisoja, mikä taas helpottaa sen harjoittelumäärän kasvattamista, koska ei tarvitse piikata niin monta kertaa. Tai ylipäätään se kisakuorma ei ole kovin kova verrattuna vaikka sitten johonkin hiihdon maailmankappiin, jos sekä sprinttiä että distanssia, niin kisoja tulee aika monta kymmeniä per vuosi. No sitten jos me katsotaan vähän tarkemmin, miten nämä jakautuivat nämä harjoittelut ja mitä semmoisia tyypillisiä juttuja siellä oli, niin yllätys, kevyimmän tehoharjoittelu oli eniten aika tuommoinen tyypillinen vähälle 8%. Ja tässä on huomattava, että ehkä toi suomalaiseen niin kuin, valmennuskulttuuriin, niin tuo Zone 2, niin se on ehkä meillä jo semmoista aerobisen kynnyksen ala-VK-harjoittelua, katsotaan vaikka laktaattia tuossa. Mutta pääosin ehkä se pääjuttu tässä oli, että tämä on tietenkin kestoharjoittelu yhtä jaksoista pääosin. Toki siellä oltiin vähän intervalleinakin noissa tietyissä lajeissa. Kestovaihtelu oli iso, eli puolesta tunnista 7 tuntia yksi harjoituskerta. Eli tietenkin siellä ääripäät pyöräily juoksu näkyy noin niin kuin keskitasolla, että pyöräilyssä pisimmät reenit ja juoksussa lyhyimmät noin isossa kuvassa. Ja sitten voi sanoa, että juoksu, pyöräily, uinti ja triathlon niin oli pääosin lajispesifiä tämän kevyenkin intensiteetin harjoittelun osalta, kun taas sitten pikaluistelussa, soudussa ja pikkusuksilajeissa niin oli enemmän tätä muutakin harjoittelua. Ja ehkä semmoinen huomio, että kakkosalueen harjoittelu oli isossa kuvassa aika vähän. Ehkä enemmänkin osioita siellä, niin kun, jos oli tämmöinen sanotaanko Zone 1-alueen harjoitus, niin siinä saattoi loppuun tulla vähän kakkossa. Tai sitten juoksussa, maastohiihdossa ylämäet menee tietenkin osittain tuonne Zone 2, mutta varsinaisia pelkkiä kakkosalueen harjoituksia aika vähän. Sitten semmoisen nosi tuossa esiin, että mikä meillä Suomessakin ja ilmeisesti heillä Norjassa on ihan sama, että on niin kuin monesti ajatus, että kun mennään kevyellä intensiteetillä, että se olisi niin kuin tämmöinen recovery workout, eli palauttava harjoitus, niin ei semmoisia niin kuin olemassakaan. Että tokikin, jos tehdään lyhyt harjoitus kevyellä intensiteetillä, niin ei se hirveästi sitä palautumista hidastakaan, mutta ei se varsinaisesti palauta lisää, että kyllähän siellä aina kulutetaan energiaa, ja sitten varsinkin jos on pitkäkestoinen harjoitus, niin kyllähän se kuluttaa paljonkin energiavarastoja ja sillä on ihan selkeitä tuommoisia perifeerisiä harjoitusvasteita. Mutta sen ne halusi nostaa siinä pohdinnassa esille. Sitten jos mennään tuonne keskitehoharjoitteluun, sitä oli se 10-15%. Eli ehkä suomalaiseen valmennuskulttuuriin se on sitten VK, vauhtikestävyys-anakynnysharjoittelua, noin niin kuin jos noita laktaattitasoja tuossa kattelee. Pääosin nämä tehtiin intervalleina. Toki, niin kuin tuolla alempana tuossa näkyy, niin joissakin lajeissa, esimerkiksi pikkusuksilajeissa, pyöräilyssä ja uinnissa oli näitä pitempiä Z- tai 3-alueen harjoituksia. Tyypillisesti yhden harjoituksen toi tehollinen aika oli 20 minuutista 90 minuuttia, ne yksittäiset intervallit se 5-20 minuuttia ja ehkä 5:1 keskimäärin toi työ-leposuhde, eli jos oli 10 minuutin veto, niin pari minuuttia sitten palauteltiin keskimäärin. Ja tosiaan siellä pyöräilyssä niin iso osa sitten kisatehostakin tulee tälle alueelle, koska siellä peesaillaan ja ollaan alamäessä, paketissa, etc. No sitten tuonne kovimpaan intensiteettiin, niin sinne tulee se 5-10%. Ja voi sanoa, että tämä sitten menee kaikki yli tuonne meidän anaerobisen kynnyksen harjoitteluun, eli laktaattikynnyksen 2 yli sitten. Ja muodostui intervalleista ja kilpailuista. Ja tuosta näkyy tuosta
noit teholliset kestot ja yksittäisen intervallin kestot ja työpalautumissuhteet, mä nyt en mene siihen sen tarkemmin. Mutta ehkä semmoinen, että toi työpalautumissuhde, niin sehän koko ajan pienenee, mitä korkeammille intensiteetille mennään, jos tuossa noita suhteita kattelee. Triathlonissa oli ehkä tämmöinen vähän ominainen sitten harjoittelu, on nämä brick-harjoitukset, jotka mentiin tällä nelosalueella hyvin pitkälle. Ja ne oli tämmöisiä harjoituksia, missä harjoiteltiin niitä lainomaisia siirtymiä lajista toiseen, eli uinnista juoksuun, uinnista pyöräilyyn ja pyöräilystä juoksuun. Ja niitä tehtiin aika paljon. Ja ylipäätään sitten kilpailut muodosti ison osan tästä 4- ja 5-alueen määrästä kaikissa lajeissa, koska kilpailuja kuitenkin kohtuullisen paljon. Ja taas tuo pyöräily ehkä vähän poikkeava, että siinä oli paljon sitä 3-alueen harjoittelua, mikä nyt jäi sinne keskitehoalueelle sitten. No sitten semmoisia yleisiä nostoja näistä intervalleista, niin vuositasolla selvästi enemmän keskitehoa kuin kovia. Eli ehkä ollaan enemmänkin siellä pyramidimallissa kuin polarisoidussa harjoittelussa. Ja ylipäätään intervalleissa ehkä käytetään vähän laajempaa intensiteettiskaalaa kuin tyypillisesti tutkimuksissa käytetään. Tähän on tietysti omat syynsä, niinkin palataan varmaan myöhemmin. Sitten tämä intervallien kumulatiivinen tehollinen kesto oli suurempaa kuin tutkimuskirjallisuudessa. Ja sitten mitä mä tuossa jo toinkin esille, niin tämä työleposuhde pieneni, mitä lyhyempi oli intervalli, että kovempi teho. Eli lepojakso pitenee suhteessa työjaksoon. Tämä on aika tommoinen looginen, ei mitään. Se mikä tässä oli semmoinen ehkä vähän meidän suomalaisesta kulttuurista poikkeava, että ne suositteli passiivista palautumista intervallissa, koska tämmöinen liian aktiivinen palautuminen, se voi alentaa lihasten hapetusta, heikentää fosfokreatiinin presynteesiä ja siten lisätä sitä seuraavan vedon anaerobista osuutta. Mutta toki tämä on vähän semmoinen kaksiteräinen miekka, että jos sitten taas päästetään se hapenkulutus liian alas, niin sitten siinä menee taas aikaa, että kun se seuraava veto alkaa, että miten se nousee se hapenkulutus. Mutta ehkä isossa kuvassa tuossa kannattaa käyttää järkeä ja varmaankin niin, että pitää ainakin välttää sitä, että me ei sillä palautuksella syödä sitä seuraavaa tehopätkää yhtään. Että mieluummin liian hiljaa palautukset kuin liian kovaa. Mutta tämä on vähän semmoinen ehkä asia, mihin kannattaa tosiaan suhtautua terveellä järjellä ja kriittisesti toi. Että itse en koe, että se paikallaan seisten, niin se palautuminen on kovin järkevää intervalliharjoituksessakaan, että mieluummin sitä ainakin vähän liikkuisi. Ja niin kuin tuossa näkyy sitten sieltä taulukoista, niin kyllähän nekin sitten siellä, jos katsotaan, että oliko passiivisia ja aktiivisia palautuspätkiä, niin molempia siellä hekin sitten lopulta suosi tai ainakin käytti. Toki siellä voi olla tämmöinen logistinenkin syy joskus tulle aktiiviselle palautumiselle, eli pitää siirtyä ikään kuin sen intervallin lähtöpaikka. No sitten tämmöinen 10 pointtia vielä, mitä yleispiirteitä yli lajirajojen sieltä löytyy näistä harjoituksista ja harjoittelusta ylipäätään, niin ensimmäinen oli tämä kova päivä, helppo päivä rytmitys, että siellä vuorotellaan kovia helppoja päiviä ja kovat päivät on yleensä intervalleja tai erittäin pitkiä LIT-harjoituksia. Esimerkiksi tämä pikaluistelija, tupla-olympiavoittaja Pekingistä, niin tekee semmoisia 6-7 tunnin pyöräharjoituksia. Se siellä nostettiin erikseen esille. Toki hän on yksittäinen urheilija, mutta kuitenkin. Ja sitten kun on helppo päivä, niin sitten on niitä kevyitä harjoituksia. Ja siellä oli tämmöinen riittävän helppoja, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan, että he suosii semmoisia harjoituksia, jotta se seuraavan päivän harjoitus pystytään tekemään laadukkaasti. Ja tyypillisesti harjoituskaudella toi 2-3 kovaa päivää viikossa. Mutta näinhän toi Suomessakin aika pitkälle ehkä menee. Toki rytmityksiä on paljon erilaisia, mutta he suosi tämmöistä ikään kuin päiväkohtaista polarisoitua harjoittelua. Sitten mikä nyt on viimeiset parikymmentä vuotta ehkä ollut Norjassa on nämä double intensive sessions, eli tuplatehopäivät, mikä tarkoittaa sitä, että intervalleja tehdään sekä aamu- että iltapäivällä.
Ja yli puolet näistä valmentajista käytti niitä, ja erityisen yleistähän tämä on kestävyysjuoksussa, uinnissa ja triathlonissa, varsinkin kun puhutaan näistä tupla VK-harjoituksista. Ja sitten ehkä soudussa ja pikaluistelussa, niin ne on vähän kovempi tehosia kuin siellä kynnysten välillä, koska ne lajitkin on kovatehoisempia. Mutta se filosofia tässä on ehkä se, että siinä on tarkoituksena lisätä sen kovatehoisemman harjoittelun määrää siten, että siitä vielä palaudutaan, mutta tässä tulee vähän lisääkin sitten vielä seuraavalla slaidilla. Ja tämä liittyy myös tähän kova päivä, kevyt päivä ajatteluun minun mielestä. Ja tuossa jatketaan näistä tuplatehoista, niin tuossa on tuo Casadon tutkimus, en ole itse sitä, tai kooste, en ole itse sitä itse lukenut vielä, mutta nostin sieltä nyt tuon Marius Bakkenin harjoituspäiväkirjasta niin tuommoisen 1 viikon, eli siinä on tätä tupla threshold-harjoittelua, tupla VK-harjoittelua, jos niin haluaa sanoa, niin tehty, eli siellä on aamupäivällä tuommoinen reeni tiistaisin ja torstaisin, missä mennään siellä 2,5 millimolin tasoilla ja sitten iltapäivisin 3,5 millimolin tasoilla. Ja sitten jos me katsotaan torstai-iltapäivää, niin sehän on tämmöinen mikrointervalliharjoitus, missä se on pätkitty vielä toi työpätkä aika lyhyen, eli 400 metrisiin tässä tapauksessa. Ja niin siinähän on ehkä ideana saada niinku tämmöistä kovaa vauhtisempaa ja lähempänä kisavauhtia olevaa harjoittelua pienemmällä energia-aineenvaihdollisella kuormalla. Ja nimenomaan, kun sitä aineenvaihduntaa mitataan niin kuin laktaatilla. Se ajatusmaailma on sitten se, että ehkä me sitten väsytään vähemmän ja palaudutaan nopeammin. Toki omana huomiona mä ajattelisin sen niin, että siinähän kyllä todennäköisesti noin 400 juostaan niin kuin paljon kovempaa vauhtia kuin anakynnysvauhti. Mutta se pysyy se laktaatti matalaan, koska se pätkitään niin pieniin palasiin. Eli kyllähän se, niin kuin se mekaaninen kuorma sille lihakselle on kuitenkin aika kova verrattuna, sanotaanko ehkä matalatehoisempaan perus VK-harjoitteluun. Mutta tässä nyt on ihan sama, miksi harjoittelua kutsuu, kunhan ymmärretään, että mikä siinä on idea ja mitä sillä haetaan ja mihin se vaikuttaa. Mutta tämä on tätä norjalaista filosofiaa, mikä on, tiedän, että meilläkin kestävyysjuoksussa hyvinkin käytettyä ja hyvällä menestyksellä. Sitten tästä cross-trainingista, tätä puitiin tässä jutussa aika paljon. Ja useimmissa lajeissahan sitä tehdään sen takia, että saadaan lisättyä sitä harjoitusmäärää ja sitä kautta ehkä sinne keskeisverenkiertoon vaikutusta. Ja sitten tietysti vammapreventio voi olla yksi, että otetaan sitä iskuttavaa harjoittelua pois, tehdään jotakin pehmeämpää ja ylipäätään tuo harjoittelun monipuolistaminen on yksi juttu, ehkä noin ihan psyykkisestikin joskus semmoinen, että miksi sitä kannattaa tehdä. Mutta tietenkin se, että nuo tehoharjoitukset, 3-5 harjoitukset tehdään pääosin lajispesifisti näissä lajeissa, paitsi pikaluistelussa ja pikkusuksilajeissa. Et siellä kyllä tehdään sitten kovatehoisiakin harjoituksia muutenkin kuin ei-lajissa. Toki pikaluistelussa ilmeisesti se rajoittuu tähän 3. alueeseen, eli siellä tehdään pyörällä näitä 3. alueen harjoituksia ja sitten luistelen ehkä 4. ja 5. alueen harjoitukset. Mutta kyllä vaikka maastohiidossa, ampumahiidossa, niin tehdään ihan maksimikestävyysharjoituksiakin juosten sauvakävellen. Ja yleinen mielipide ehkä tästä cross-trainingista on se, että sen pitää olla fysiologisesti riittävän samanlaista ja mekaanisesti riittävän samanlaista, jotta sillä saadaan niin kuin harjoitusvasteita järkevästi. Ja sitten tietenkin vuodenajat vaikuttaa tähän cross-trainingiin, että jos ei ole lunta, niin on vaikeampi hiihtää, niin silloin pitää tehdä jotakin muuta ja kesällä tehdään sitten vaikka jalkalenkkiä serullahidon lisäksi tai pyöräilyä. Ja soudussa vastaavasti Norjassa varsinkin he korosti sitä, että siellä norjalaiset soutajat hiihtää aika paljon. Ja sitten siellä olet soudussa ilmeisesti tämä kuormitus, tämmöisten sanotaanko rasitusvammojen riski on aika iso tuolla, olikohan nyt rintakehän-alueella, niin sen takia siellä sitä jonkun verran joudutaan sitä soutua rajoittamaan. Se liittyy johonkin näihin uusiin välineisiin. En ymmärrä nyt, kun en ole alan asiantuntija, mutta senkin takia soudussa joudutaan jonkun verran tekemään korvaavaa tai cross-trainingia. Sitten tämä on hyvä kysymys, mitä ollaan joskus täällä Kihullakin pohdittu, ja nämä nosti sen esille, että pitäisikö kestävyysjuoksijoiden tehdä enemmän tämmöistä muuta harjoittelua ja sitä kautta lisätä määrää, ja kun me saadaan isompi määrä, ehkä saadaan isompi kokonaisstimulus, erityisesti talvella.
Niin tämä on tietysti hyvä kysymys. Itsellä ehkä tulee semmoinen mieleen, että jos me mietitään niin kuin voimantuottoaikoja vaikka juoksussa, pyöräilyssä, hiihdossa, niin juoksussa on tietysti ylivoimaisesti lyhyimmät voimantuottoajat ja siinä on vahva tämmöinen stretch shortening cycle, niin se voi olla niin, että on järkevämpää ehkä tuon crossnetin kannalla käyttää niin kuin, tai yrittää tehdä korvaavia pienemmällä voimantuottoajalla kuin isommalla voimantuottoajalla, että se siirtovaikutus on parempi. Eli mä tarkoitan nyt tässä sitä, että ehkä hiihtäjän on järkevämpi juosta kuin juoksija hiihtää. Noin niin kuin, jos mä tuommoisen niin yleistyksen heitän, just tämän voimantuoton takia. Tämä nyt on tämmöistä spekulaatiota, koska niin kuin me nähtiin siitä isosta taulukosta, niin aika vähän juoksijat tekee tätä cross-trainingia. Toki juoksumatolla on talvellakin kohtuu hyvä juosta. Se tietenkin helpottaa, että sitä talviharjoittelua paljonkin. Mutta ehkä niin kuin niiden vammojen takia niin voisi olla, että sitä kokonaisstimulusta voisi lisätä kyllä tuon muunkin harjoittelun kautta. Mutta tämä nyt on tämmöinen spekulaatio. Ja sitten isossa kuvassa ehkä ylipäätään näistä lajien siirtovaikutuksista ja niiden mekanismeista, niin ei me niin kuin tieteellisesti oikein tunneta niitä hyvin, että aika semmoista vähäistä, jos ollenkaan sitä on tutkittu. Että enemmän se on sitten, mitä käytäntö on osoittanut, niin on toiminut. No sitten tämmöinen tuli yhtenä pointtina yli lajirajoinen, eli norjalaiset valmentajat suosii samankaltaisia harjoituksia viikosta toiseen. Eli siellä jos tehdään intervalleja vaikka tällä viikolla, niin ensi viikolla tehdään todennäköisesti hyvin samantyyppinen intervalli. Ja siellä on tietyt rajoitetut mallit, mikä minusta on myös suomalaisessa kulttuurissa, mitä toistetaan. Ja se tietysti, osin se hyöty on siitä, että me pystytään viikoittain tekemään vaikka kontrolliharjoituksia sitten. Ja pysytään kartalla, missä mennään. Ja toisaalta se helpottaa tuommoista ennakointia, eli me tiedetään suunnilleen, mikä se kuorma on ja mikä se vaste on. Se helpottaa sitä pitkäaikaista niin kuin harjoittelun suunnittelua. Ja kokemushan tuo sitten niin kuin sen, että me tiedetään, että mikä se vaste on. No ja ehkä ne kaksi asiaa, mitä hekin nosti esille. Ja tämä ei nyt tarkoita siis sitä, että tehdään aina samanlaisia intervalleja, mutta tämä tarkoittaa sitä, että meillä ei ole 10 eri intervallisysteemiä vaikka tai nelosalueelle, vaan me toisetaan ehkä 2-3 erilaista harjoitustyyppiä sille alueelle. Ja sitten tämä oli myös aika selkeä semmoinen, mikä tuli sieltä esille, eli harjoitukset on pääosin kontrolloituja. Että siellä on aika vähän all out, tämmöisiä uupumukseen asti tehtyjä harjoituksia. Eli tämä ajattelutupa on itse asiassa aika samalla niin kuin voimaharjoittelussa nykyään, että jätetään vähän reserviin toistoja. Ei vedetä ihan niin kuin kaikkia. Ja se filosofihan tässä nyt on minusta se, mikä tulee myös hyvin siinä double threshold trainingissä, eli ajatus on tehdä mahdollisimman kovaa tehosta, mutta ei liian kuormittavaa harjoittelua määrällisesti mahdollisimman paljon, ja yritetään samalla varmistaa, että ne urheilijat palautuu riittävästi siihen seuraavaan harjoitukseen, ja sitten se pitkällä aikavälillä siellä saadaan niin kuin paras harjoitus vasten näin, kun me pysytään niin kuin ikään kuin kontrolloidusti tekemään niitä koviakin harjoituksia. Ja sitten siinä on tämmöinen tekninen aspekti, että näissä all-out-harjoituksissa se monesti se tekninen suorittaminen menee, mä oikein suomensin sitä verbiä, mitä he käytti, niin se oli räpiköidä. Eli se vaalitaan sitä hyvää tekniikkaa loppuun saakka. Ja sitten kun niitä all-out-harjoituksia tehdään, ne on hyvin lainomaisia ja yleensä ne jätetään sinne viimeisille viikolle ennen pääkisoja semmoiseksi hopealuodeiksi, että millä sitä sitten viimeistellään sitä suorituskykyisyyttä. Ja tämä oli minusta hyvin sanottu, tai minusta hyvin kuvaava toi lause, mikä tuossa on englanniksi. En suoraan sitä osaa kääntää, mutta yritin tuon hengen siinä kääntää noin. Eli ei maksimoida asioita hetkellisesti, vaan optimoidaan pitkällä aikavälillä. Että se on tässä niin kuin se ajatus. Sitten 6., 7. ja 8. pointti oli yli lajirajojen, oli tämä harjoitusintensiteetti, että se on nousujohtainen sen harjoituksen sisällä, lähtökohtaisesti aina, ainakin jollakin tasolla, ja sitten siellä yhdistetään eri intensiteettiä harjoituksia, eli yleensä 1. ja 2. aluetta, 3. ja 4. aluetta ja 4. ja 5. aluetta. Ja tosiaan sitten oli tämä passiivinen palautus,
mitä he suosi, mutta niin kuin mä tuossa totesin aikaisemmin, että siinä kannattaa semmoinen maalaisjärki pitää minun mielestä. Sitten korkean paikan harjoittelua käytti useimmat valmentajat urheilijoillaan, ja ihan tuommoisia perusperiaatteita ne nosti esille, eli vähän joudutaan tehoista tinkiin, kun mennään korkealle, ja toisaalta sitten palautusaikoja ehkä joudutaan pidentämään, koska hypoksia vaikuttaa niin, että käytännössä näin joudutaan toimia, jotta tuo väsymys ei kumuloituisi. Ja sitten tämä tapering ja helpot viikot, niin tämä on taas hyvin sama, mitä tutkimuskin suosii, eli harjoitusten kestot pienenee noin 50%, määrät sitä kautta, ja sillä pyritään poistamaan se kumuloitunut väsymys ja toisaalta ylläpitämään tietyllä tavalla sitä kapasiteettia. Ehkä taperingista sen verran, että pitää muistaa, että siellä ne kovien harjoitusten tehot pitää sitten pysyä kovina. Se on niin kuin semmoinen yleismaailmallinen suositus. No, miten sitten niin valmentajat? Niin niillä oli muutama pointti, mitä ne korosti siinä. Eli ennen harjoitusta ne suunnittelee sen harjoituksen siihen ajankohtaan ja paikkaan kyseiselle henkilölle yksilöllisesti yhdessä se urheilijan kanssa. Tätä ne piti aika tärkeänä ja noin 1-7 päivää ennen sitä pääharjoitusta. Harjoituksen aikana näytö teknistä palautetta, ohjausta ja sitä harjoituskuormaa muokattiin, jos on tarpeen, jos oli vaikka väsynyt. Ja sitten tietenkin oli tämä intensiteetin kontrollointi erinäköisillä mittauksilla. Harjoituksen jälkeen niin tämmöistä debriefausta he suosi, eli keskustelua mikä toimii, missä kehitettävä ja tavoitteena se, että seuraavalla kerralla oltaisiin sitten taas parempia siinä samassa harjoituksessa. Ja ehkä yhteenvetona tästä koko setistä, niin että nämä harjoitukset, määrät, harjoitusmallit ja harjoitustavat vaihtelee ja osin nämä vaikuttaa tietysti toisiinsa sillä tavalla, että minkälainen se pääharjoitustapa on, niin se vaikuttaa siihen määrään. Ja sitten tietysti olosuhteet, vuodenajat vaikuttaa osissa lajeissa ja sitten tietysti lajin spesifit vaatimukset, että kuinka kovatehoisia ne lajit on, onko ne ja minkä kestoisia. Ja tosiaan kevyissä harjoituksissa todella iso tuo haitari lajien välillä ja ylipäätään myös lajin sisällä johtuen osittain tuosta erilaisesta mekaanista kuormituksesta, eli muistetaan se juoksu versus pyöräily. Ja sitten voi sanoa, että intervallit oli vähemmän erilaisia, eli niissä oli enemmän samoja niin kuin elementtejä, ja ne tehdään pääosin lajispesifisti. Ja toki ne kilpailut on sitten iso osa kovatehoisempaa harjoitusta. Ja yleisesti intervalleissa iso kumuloituva tehollinen kesto, ne oli progressiivisesti kasvu se teho, siellä siis harjoituksen sisällä ne oli enemmän kontrolloituja ja all out. Ja tämä seuraava litania on käytännössä ihan sama, mutta mä tässä haluaisin vielä korostaa sitä, että jos me verrataan siihen yleiseen tutkimusharjoitteludataan, niin nämä intervallit on volyymiltaan suurempia, kontrolloidumpia ja vähemmän all out juttuja, mitä näissä interventiotutkimuksissa. Tämähän varmasti osittain johtuu nyt nimenomaan siitä, että kun me reenataan urheilijoita, meidän pitää niin kuin miettiä asioita vuositasolla pitkällä aikajänteellä, kun me tehdään 8 tai 12 viikon tutkimus niin sanotusti recreational athleteilla, niin ei meidän tarvitse miettiä kuin sitä, että mikä se kunto on 8 viikon päästä tai 12 viikon päästä. Plus, että kun on kyse kuntoilijoista, niin se ei tarvitse niin isoa volyymia vaikkapa kolmosalueen harjoittelussa, mitä sitten tämmöiset eliittihuippu-urheilijat. Eli aika loogisiakin nämä syyt, miksi nämä niin kuin ehkä on vähän erilaisia. Sitten lopuksi, että mitä meiltä nämä norjalaiset itse oli nämä tutkijat norjalaismenestyksen syistä, niin aika tuommoisia loogisia nämäkkiä, mitkä nyt on tullut esille. Eli he ei usko, että he olisivat jotenkin superihmisiä, vaan enemmänkin sitä, että heillä on tämä kulttuuri semmoinen, mikä arvostaa kestävyysurheilua ja kestävyyttä. Ja siellä on yleisesti tämmöinen aika aktiivinen lapsuus, missä tämä tämmöinen vaeltelu ja pyöräily kuuluu siihen normaaliin elämään, ei niinkään, että se olisi harjoittelua. Ja sitten ne korosti näitä hyviä paikallisia olosuhteita eri lajeille ja sitten toisaalta asiantuntevia valmentajia. Eli tämä oli niin kuin se heidän oma tulkintansa menestyksestä. Ja sitten mä nostin tähän viimeiseksi tämmöisen, koska mä tiedän, että joku olisi tätä kysynyt,
että miten naiset versus miehet, onko eroja. Niin nämä kaikki tosiaan nämä valmentajat oli valmentaneet sekä miehiä että naisia. Ja tästä löytyy yksi toinen tutkimus ilmeisesti samasta aineistosta, mikä on tuossa, niin siinä nämä valmentajat enemmänkin lähti siitä, että tämä urheilija oli yksilö, ei niinkään sillä sukupuolella ollut väliä. Enemmän vaikutti se yksilöllisyys, siis minkälainen hänen niin kuin henkilökohtaiset ominaisuutensa siihen lajiin on, taikka sitten nämä lajispesifit vaatimukset ylipäätään. Mutta ei niinkään sillä sukupuolella ollut hirveätä merkitystä. Toki jotakin, ilman muuta jo tiettyjä asioita, mitkä on fysiologisesti erilaisia, mutta noin lähtökohtaisesti, että ei he nostanut esille sieltä mitään spesiaalia. Mutta toi kannattaa lukea toi juttu, jos jotakin se kiinnostaa. Eli tämä oli minun osalta tässä, mutta mä suosittelen lukemaan tuon artikkelin, jos kestävyysharjoittelu kiinnostaa ihan sen takia, että se mitä mä nyt toin tässä esillä, niin se oli minusta aika pintaraapisu. Sillä oli aivan älyttömästi asiaa pohdinnassa ja sitten siellä oli semmoisia lajikohtaisia taulukoitakin intervallien toteuttamisessa tai ylipäätään niistä lajispesifeistä asioista, mitä mä en tässä kaikkea todellakaan pystynyt tuomaan. Minusta tämä oli tosi hyvä juttu nimenomaan sen takia, että tässä oli oikeasti todella kovia urheilijoita ja niin kuin asiantuntevia valmentajia. Että kaukana niistä recreational athleteista, vaikka nekin on tärkeitä, mutta monesti se sovellettavuus tänne huippu-urheiluun on sitten aika heikko niistä tutkimuksista. Kiitos.